reaaliaikaiset kaikki noi liikennetiedotteet, että missä on ruuhkaa ja niin edelleen. Okay. Kalenteri synkkaa sitten puhelimen Androidin tai iPhonein kanssa yhteen. Ja sitten energiakulutusta pystyy seuraamaan. Nyt se on viimeiset 10 kilometrit 25 tai 50. Sitten on ihan normipeppi selainen. Okay. Ja kamera toimii kaikissa nopeuksissa. Eli sitä pystyy käyttämään myös takanäkyvyyden parantamiseen. Okay. Koska se on aina vähän noissa sedanautoissa, niin takalassi on sen verran viisto, niin se aina se näkymä on melko pieni. Ja sitten auton säädöt tapahtuu sitten, nyt seurataan tätä palkkia. Ne kaikki toimii niin loogisesti kuin miten sen olettaakin olevan. Tuosta kun ottaa esimerkiksi ton kattoluukun, niin sä nappaat vaan tosta kiinni ja se näyttää prosentuaalisesti. Tai sitten klikkaat sen kiinni. Tuossa on ilmajousitus, mitä pystyy sitten, se on vähän nopeuden mukaan. Se on lisävaruste on tuo ilmajousitus, mutta enintään 35 kilometrissä voi nostaa ihan kaikista korkeammalle 55 tuohon seuraavaa. Auto laskee automaattisesti ylä-alaspäin, kun nopeus nousee. Ja siinä on oikeastaan ideana se, että kun aina tulee ajettua niitä samoja teitä, niitä kotiteitä, missä on ne hidasteet ja töyssyt ja muut. Jos sä kerran nostat sen tuonne korkealle, niin auto aina muistaa sen sitten sen jälkeen. Et sun ei tarvitse